The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid. Ja sit ollaankin valmiina naisten finaaliin ja täällä on Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. Ensinnäkin onneksi olkoon. Sun ollaan tänään syntymäpäivä. Kiitos paljon, joo. Teillä on ollut huipputurnaus jälleen kerran. Välierät oli 6-2-6-2. Mitä ajatuksia? Nyt ollaan vähän niin kuin menossa Mastersi uusintaan. Silloin pelasitte samaan vastustajan vastaan finaalissa ja lukemat oli 6-0-6-0. Niin mitä ajatuksia tämän päivän matsista? No vastustajahan on niin kuin tosi haastava. Et se oli tosi hyvä suoritus meiltä se 6-0-6-0. Eli toivottavasti pystytään samaan, katsotaan. Ja pelattaisiin omaa solidia peliä. Et siinä lähti hyvin rullaan meidän oma peli. Ja vastustajilla vähän sitten varmaan ei ihan paras päivä, mutta vastustaja on kuitenkin kova, että sinne pitää mennä ihan, joka piste on tärkeä voittaa. Kyllä, ja mä kysyn tai haastelin heitä ennen välierää, ja heidän tavoite on syrjäyttää teidät tänä vuonna, niin mikäs on Ellan kommentti tähän? Ne oli viime vuonna kakkosia, ja ei tyydy mihinkään muuta kuin ykköspaikkaan, niin mitäs terveisiä haluat heille lähettää? No joo, kyllähän sitä sopii yrittää tietysti, että katsotaan sitten, että kuinka käy. Niin, sä hyvin rehtiä, että menette kentälle selvittää, että kumpi siellä ykkösenä keikkuu, niin ei muuta kuin tsemppiä finaaliin ja hyvää syntymäpäivää. Kiitos. Kiitos. Hyvällä fiiliksellä on naiset niin kuin aina ja tosiaan eivät 4 vuoteen ole hävinnyt vastustajille, suomalaisille vastustajille Suomessa, niin saa nähdä, pystyykö Venla Andersson ja Matilda Vainio siihen. Ja täällä meillä on Venla Andersson, Matilda Vainio. Nyt se on se hetki syrjäyttää mahdollisesti heidät. Mä heitä vähän kiusasinkin. Mä sanoin, että teidän tämän kauden tavoite on syrjäyttää heidät ykköspaikalta. He sanoivat, että tervetuloa yrittämään. Mutta millä taktiikalla meinaatte lähteä? Oletteko te kerinnyt miettimään? No ennen kaikkea meillä on nyt niinku taktiikka. Niin. Se on jo positiivista semifinaaliin verrattuna, mutta me ei nyt sitä paljasteta tässä. Kävittekö te keskusteluja coachin kanssa tuossa tauolla? Kyllä, käytiin. Okei, ja te yhdessä loitte strategian, millä lähdetään horjuttamaan vastustajaa. Kyllä. No me jäädään ilolla odottamaan ja katsomaan, että mitä te meinaatte tehdä, niin menkäähän sinne pelaajaesittelyyn ja tsemppiä finaaliin. Kiitos. Ja sitten pelaajaesittelyihin. Oh.
on kyllä mahtava hehkuttaja tää. Tässä olisi meille vähän oppituntia. Joo. Pellu on ihmisenä ja parilla tyyppi aivan mahtava, positiivinen ja siellä on, mä en tiedä miten hän aina löytää kaikista niin paljon niin positiivisia juttuja. Aivan huikea kaveri ja siitä olisi kyllä aina. Ja saa hymyn kasvoille, on kyllä hyvän tuulinen ja todella isolla sydämellä padellit mukana. Kyllä. Ja aivan mahtavia videoja myös tuonne someen. Vellun vinkit ja... Juu, mä oon törmännyt kans. On hyviä. Onks hän nimenomaan täällä hallilla? Tiedätkö, hän jossain täällä Oulun seudulla operoi? Vai jossain... Mä luulen varmaan, että se on siinä Kempeleen puolen. Näin mä muistelisin. Mutta se on Oulu. Oulun kentillä varmasti tuttu mies. Kyllä, kyllä. Ja... En tiedä, olisiko ollut... Missä hän tapahtui? Olisiko Masterseissa ollut myös kuuluttamassa? Joo, kyllähän on niinku... Taisi olla ainakin mä en, oliko Turussa, mutta sitä edellisessä Masterseissa oli. Joo, se on hyvä, että näistä tapahtumista saadaan. Tässäkin saadaan finaali käyntiin paljon ihmisiä katsomassa. Se on kiva, että tapahtuma kehittyy ja elää. Ja ehkä nyt näitä on sen verran, ei ole niin monta tällä kaudella, niin varmaan sit se mahdollistaa, että tämä on sit vähän semmoinen isompi tapahtuma. No joo, ja se helpottaa varmaan niinku, tai jokaiselle turnaukselle enemmän arvoa. Jos sä haluat sinne päästä niihin Mastersin finaaleihin, niin sun pitää kyllä osallistuakin myös näihin ainakin suurimpaan osaan kisoista. Et niitä kyllä on kuitenkin 5 vaan, mistä niitä pinnoja nyt kerätään. Että. Kyllä. Mites näet tämän tulevan finaaliin? Tämä on varmasti nähty useampaan otteeseen ja viimeksi oli siellä Mastereilla. Silloin päässä Aarteinen oli todella vakuuttavia. No joo, silloinhan oli itse asiassa se, mikä oli Matilda Vainiolle ja Helen Andersson vähän haastavaa, koska heillä oli ihan jäätävän tiukka välierä siellä Masterseissa ja se meni tosi pitkäksi. Kyllä. Ja mä luulen, että sinne jäi energiat aika paljon niin kuin välierä ja ne ei saanut enää itsestään irti finaaleissa. Ja tänään oli vähän vastaavaa, aika pitkä, mutta ei niin pitkä ihan kuitenkaan kuin silloin Masterseissa. Ei ollut niin raastava. Et toivottavasti ovat saaneet syötyä ja palauttaneet, mutta sanotaan näin, että rohkeita peliä se pitää olla. Et tuppimalla, niin kun sä pelaat varmaan päälle heitä Saana Sarteista ja Ella Sillanpäitä vastaan, niin ei ole saumaa. Et pitää olla rohkea ja paineistaa kyllä niitä. Joo, ja varmasti niin kuin lähivuosina Vaini Andersson on vähän nuorempi, 24, niin siinä on, jos puhutaan niin kuin pelivuosista, se on nyt näin korkealla, niin siinä on varmasti hyviä vuosia edes. Ja Sillanpää Saarteinenkin ei mitään vanhoja, siis puhutaan, että tässä voi olla tietysti hyvin, kun paljon reenaa ja muuten, niin vaikka hallita näitä Suomen kenttiä. Mun mielestä on ihan hauska nähdä, että kuka siitä pikkuhiljaa alkaa heitä haastamaan. Onko sieltä muuten nuoremmista, tiedätkö, löytyykö 15, 16, 17-vuotiaita niin kuin padel-taitajia naisissa nousussa tänne ihan FPT-ryhmään? Mä en tiedä, ihan mikä siellä on niin kuin tämmöisissä 15 nuoremmissa ikäluokissa. Mä voisin kuvitella, että heitäkin alkaa olemaan varmasti siellä CB-kategorioissa pikkuhiljaa enemmän. Ja sehän on semmoinen, että niitähän me tarvitaan lajin pariin oikein runsaasti. Kyllä, kyllä. Miten sä ajattelet, mitähän nähdään me kaksieräinen matsi? Onko Sillanpää Saarteinen pysäyttämätön? No kyllä mä sitä mieltä on, että paljon on pitänyt tapahtua muutamassa kuukaudessa, parissa kuukaudessa, että he häviäisivät erään ja sitten mitä nyt on ehtinyt katsoa tässä tämä viikonloppu aikana, niin on vakuuttavaa heidän tekeminen edelleen on. Et vaikea uskoa, mutta ainahan mä yleensä väärässä, niin toivottavasti nytkin. Joo, ja he pelaa aggressiivista pelityyliä ja laittaa palloa vauhtiin silloin, kun on siihen paikka. Ja mun mielestä molemmilla on ylälyönteinä aika semmoinen painava vibora. Kyllä. Mä
on paha. Mä en tiedä, minkälaista strategiaa Vainio Andersson sä heitä haastattelit. Oliko heillä jotain ajatusta, mitä he lähtee tähän finaaliin? No heillähän ei ole nyt penkkikoutsi mukana. Se jäi Etelä-Suomeen, mutta kävivät tuossa, sanoit, väljäri heillä ei ollut pläniä, mutta nyt niillä on pläniä. Juttelivat siinä tuossa matsien välissä valmentajan kanssa ja ovat luoneet strategian, millä, mutta eivät paljastaneet sitä. Joo. Jätti meidän niin kuin arvioitavaksi, että tajutaanko me heidän taktiikkaa. No niin, joo, innolla sit sitä seuraamaan, koitetaan löytää, että mikä siellä on sit ajatus. Se on hyvä, että on selkeä ajatus, mitä lähtee tekemään. Mun mielestä siis huonokin suunnitelma on parempi kuin se, että ei ole suunnitelmaa ollenkaan. Sillain peli nyt voi monesti mennä semmoisessa flow-tilassa ja aina ei välttämättä niinku mieti sitä, mikä se meidän strategia on, mutta sitten kuitenkin sulla on se ajatus, että haluatko kääntää sit pelin painopistettä tai laittaa enemmän lobeja tai vähemmän lobeja, niin sitä muistuttaa koko ajan itselleen. Peli käyntiin, Matilla Vainio syöttää. Rohkeita peliä oli ainakin alkuun ja hyvin tuli eteenpäin siellä Venä Andersson ja sai kaivettua pinnan sieltä. Joo, vahva startti. Hella Sillanpään jaloista. Pirtee alku ollut heille. Joo, hyvää ylälyömistä Venlalla. Ja nyt pallo sitten päättyy osumaan, mutta oli hyvä isku. 30-0. Hyvä pommi sinne jalkoihin. Olisikohan tässä Venla pelasi tuon Ellan lyönnin suoraan ilmasta, mikä olisi ollut paha kulmas, ja Matilda yritti ihan samaa. Vähän hakemista on nyt. No mistakes. Ei ole nyt ihan vielä virheitä tällä hetkellä. 40-15 ja 3 keimipalloa. No mistakes on, eikö se ole heidän Instagram-tilin nimi? Joo. Niin siellä voi Ella Sillanpäätä ja Saana Saarteista seurata. Joo, hän jakaa sinne paljon treenijuttuja ja oman arjen juttuja, niin se on mielestäni kiva päällä sitten vähän tutustua paremmin pelaajia. 40-30. Hyvä painava. Se ei paljon oli niin alakierteinen juuri mihinkään lähde takalasista. Kyllä. Hyvin rakennettu ja hyvin pelattu piste. Ja sillä nyt ansaitsee sitten golden pointin. Tämä olisi Vainio Andersson kaksikolle varmaan itseluottamukselle tärkeä. Ja ikävä kyllä se päättyy virheeseen. Ja näin, no mistakes. Sieltä se kaivettiin, kuitenkin. Vaikka oltiin 40-15 takeissa. Jep. Mutta oli vähän se, ei ollut vielä ihan hereillä myöskään. No matsialut on vaikea. Siis vaikka se on hyvät lämmöt ja kaikki semmoiset rutiinit tehty, niin silti joskus se matsi alkoi vähän semmoista tunnustelevaa. Ja sit aina puhutaan totta kai, että halutaan se vahva startti ja olla alussa. Millaisen hien sä haluat ennen matsia? Vedätkö sä ihan niin kuin pulssin sinne
kyllä, maksimeihin ennen matsia. Joo, sillä lailla, että kehon lämpötila nousee selkeästi. Ja mun mielestä se on hyvä, että kentällä pääsee oikeasti ottaa vaikka se, että sä löyt ylös-alas jumppaa siinä kaikkien muiden ohella. Mutta sitten tuntuu, että sit vasta on oikeasti niin kuin valmis. Ai mikä pommi. Aika, sanotaanko näin, ei montaa senttiä lasiin jäänyt. Se oli vähän samantapainen kuin tuo kontinen paino siinä miesten välin edestä. Vaikea asento ja pum, nopea käsi. Se oli hieno yllätys. Kyllä se pelottava. Hyviltä ne rupeaa taas vaikuttaa Ella ja Saana. Joo, siinä oli Matildan lyönti keskelle, ylälyönti. Se pomppasi sen verran, vaikka se oli matalakin, niin siinä oli keskeltä sit hyvä lähteä rakentaa sit vastahyökkäyspistettä. Ylälyönti on, jos sen pelaa keskellä, niin ne on yllättävän vaikea, koska siitä on tosi helppo jättää se iso pomppu. Jos ei vähänkin menee se lyönnin voimakkuus, niin sitä on vaikea pelastaa sit sen jälkeen. Melkoisen pommin taas Ella Sillanpää tarjoili sinne jalkoihin. Ja joo, samanlainen kuin aikaisemmin tässä gameissa. Pam! Onkohan siellä painettu pre-seasonilla vähän fysiikkareeni? Niin, ihan rehtii voimaan. Hyvin tulee Saarteinen siihen auttamaan. Olipa kaunis. Wow, siinä oli kyllä aivan huikeat puolustamiset siinä. Ja mikä ohitus sitten Matilta Vainiolta. Joo, toi kahden käden rysty näyttää ainut tämmöisten suoritusten jälkeen. Pitäisi varmaan itsekin. Mä en ymmärrä, miksi et sä käytäis. Sehän ainut oikea lyönti. Oi, kuvaas tulee hyvin, joo. Pitää varmaan... Mä voin opettaa. Joo. Oh. Hienosti pelaa nytte Matilda Vainio. Meillä Andersson. Kyllä. Toinen kultainen pinna. Nämä joo, pitäisi... hyvin puolustaa. Nyt musta tuntuu, että Andersson pelaa vielä enemmän ilmasta noita Ellan ylälyöntejä. Ja tässä edellisessä pisteessä oli varmaan kolmesti. Tehokkaita ovat. Se oli tarkka. Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen, kun näistä voimalyönnistä puhuttiin, niin nehän tosi paljon treenaa ilmeisesti miesten kanssa pelaa niin kuin suurimman osan. Kyllä. Matseista, treenimatseista. Siinä käytettiin koko hallin korkeus. Aika armoton tykitys sinne. Joo, siinä oli varmaan reaktio laittaa maila siihen väliin. Ehkä se olisi jollain ilmeellä ehkä saanut pelastettua, mutta hyvä rankaisu siihen. Ja niin. Siellä yritti vähän vastalääkettä antaa, mutta vähän oli myöhässä. Joo, mutta hyvin tuli Vainio siitä esiin tästä vasurina. Jep. Hyvä hyökkäävä virhe, jos näin voi sanoa. Siinä yllätti Matilda Vainio. Aika napakkoja noi lyönnit on kyllä, ettei siellä paljon hipsuja vedellä. Joo, hyvin on varioinut sitä myös. Vähän molempiin suuntiin, aruutuu ja peruutuu. Kyllä. Hella.
0-40 tilanteesta nyt 15.40. Vielä pitäisi 3 murtopalloa selvittää. On hieno. Kovaan paineeseen joutuu ja kolmas kova sit keskelle tällä kertaa. Että joo, pelaajien väliin kukaan ei pysty. Ei tohon kerkeä blokkaamaan ja ei sit kerkeä. On vakuuttavaa. On vakuuttavaa. 3-0. Saana Saarteinen, Ella Sillanpää siirtyy. Joo, mutta se mitä kysyit siitä treenaamisesta, niin Ella ja Saana paljon reenaa just Tampereen alueella paljon heidän tasoisia niitä miespelaajia, niin sitten naispelaajia ei ole niin paljon. He pelaa varmaan useimmat, näin mä oon ymmärtänyt. Ootko sä treenannut heidän kanssa, kun Tampereella asunut? No ei oo tullut, meillä on sillä lailla oltu eri aikatauluista. Meillä on ollut enemmän siinä päivällä ja heillä on varmaan enemmän sinne iltapainotteissa, mutta he on niin taitavia siinä. Se olisi hyvää peliä varmasti. Miten se teijä? Eikö teillä ollut juontajien matsi siellä? Eikö sä pelannut Mikon kanssa? Pelasin. Miten se päättyi? Voitettiinhan me yksi game siinä. No niin. Eli hyvin meni. Onneksi olkoon. Kiitos. Se meni nappiin. Kato, ei heiltä moni saa yhtäkään game niin, nyt, on... niin kuin huomaat. Posi kautta, tämähän on niin kuin just se. No niin, hyvä startti siihen, 15-0. Toivotaan kyllä finaalin kannalta, että nyt Vainio Andersson pitäisi, tai saisi murron tähän näin. Niin. Tekisi itseluottamukselle varmaan hyvää. Hyvin tuli eteenpäin sieltä. Sai paineen aikaiseksi sitä kautta pisteen. 0-30. Mitään kiiret vaihtaa puolta selkeästi. Tämä menee hyvin näinkin päin, Ella sanoo. Nyt on todella hyvä pallo. Kyllä. Riittävä paine oli siinä Matilda Vainion lyönnissä ja sieltä murtopalloille. Joo, mahtava piste. Vainio Andersson silloin kun ne pelaa niin kuin huipputasolla, niin kyllä pystyy haastamaan hyvin. Joo, tämähän vaikka taululla on 3-0, niin tässä on pelattu 2 golden pointtia. Juu, ei kerro totuutta. Jep. Vielä olisi 3 murtopalloa. 15.40. Hyvin tuli vastaan nyt. Jep. Kyllä, ja sieltä se kaivettiin se murto. Joo. Rohkeita peliä ja oikeaan aikaan eteenpäin, sit kun saadaan hyvä. Joo, siinä tuli, Pella tuli todella hyvin blokkaa sen hyvään lobbyin. Ja saivat siitä sit verkoja ja sit pelin painopiste siinä kääntyi. Se oli rohkea game heiltä. 1-3.
Hyvin puolustaa Vainio Andersson, mutta liikaa. No joo, huikea piste oli taas. Tää oli sitten tuli niin päin, päätti siinä sit blokata. Ei se olisi varmaan hirveästi sieltä laseista takaan puupannut. Jälleen tuohon keskelle isku, niin silloin ei voi blokata, kun ei ole kumpikaan siinä edessä. 0-30. Pitkäksi karkas, 4 murtopalloa. Kyllä nää heti iskee sillanpää Sarteinen takaisin. Jep. Nyt tää pitäisi jotenkin raapia. Taistella. Piste kerrallaan. Nyt on hyvä paine. Sinne saa. Ohi. Just näin. Tätähän sä hait. Kyllä. 15.40. Niin vaan pitää Ella ja saada tuon verkon. Nyt pääs Vainio Andersson sinne. Sieltä. No, hyvällä huumorilla siinä Venla. Vähän epäonnistui, mutta... Niin toi oli just toinen tyylinen tilanne, että sä vedät pitkän pisteen ja taistelet ja saatte sen verkon ja vähän pisteen... Tai niin, se painopiste vaihtuu. Ja sitten korkea lobby, eikö ihan varma? Mitä tehdään? Ja niin, toi oli, mä luulen, että toi oli enemmän semmoinen, että sä et ole ihan varma, mikä sun lyönnin valinta on. Että se ei ollut semmoinen. Se oli vähän semmoinen, että laitetaan pallokenttää ehkä tuonne sivurautaa kohden. Mutta paneelle mun mielestä, säkin tiedät, että se lyönnin valinta, että mihin sä sitä lähdet suuntaan, niin se on yllättävän vaikea. Pakko saada seinästä ja ottaa seinästä. Neljä yksi. Taas pitäisi pari murtoa kaivaa. Joo. Vainio siinä. Anderssoni. Ollaan taas vaikeassa tilanteessa. Saanali ja Ella nyt riittää omat syötöt ja on vielä se pelivarakin siellä. Tässä ei periaatteessa riitä murrotkaan, kun ei ole vielä kertaakaan omaa syöttöä pitänyt, niin pitäisi... Niihin varsinkin petrata, mutta 15-0. Miten sä näet, mitä pitäisi Matilda ja Venlan tehdä, jotta he saisi käännetty tätä peliä? No siis mitä ne on nyt tehnytkin, niin kuin tietyissä palloissa tosi onnistuneesti, että mennä vastaan rohkeasti silloin, kun ne saa hyvän lopin. Nehän lyö ylhäältä kovaa, mutta kyllä ne pystyy niitä blokkaamaan. Ja sitten ne saa sen verkon. Muuten on tuolla takakentällä niin kuin koko ajan puolustusasemassa. Tavallaan odotetaan vaan, että milloin se virhe tulee. Nämä kuitenkin aika pienellä riskillä lyö tuota painetta tällä hetkellä. Että ei ne joudu niin kuin liikaa lyönneessä riskejä. Niin, että se riittää tuommoinen peruspaineistus ja sitten jossain vaiheessa se virhe tulee. Että... Niin kuin nyt. Sitten vaan rohkeita. Hieno nopsalovi. Ja
Noita on vaikeista, jos sä lähdet pelkästään blokkaamaan. Niin, kyllä mä nyt näkisin, että toi ehkä Venla, koska Ella on nyt löynyt niin monta kertaa kovaa, niin on myös valmiina teeksi liikkuu eteenpäin. Ja sitten se pallojen blokkaaminen on tosi luonnollinen, niin se ei tule ehkä se reaktio, että päästään tuommoisen pallon lasiin, vaikka voisi olla niin kuin ehkä helpommin. Siitä 5-1, puhtaasti keimi. Ja Eilalla ja Saanalla hymy huulilla. Tämä on paha merkki, näillä on niin rento meininki tällä hetkellä. Kyllä. Yksi viis ja Venla Andersson. No, sieltä löytää taas siellä paikan lyödä kovaa. Ja lyö. Kyllä. Ja musta tuntuu, että se on nyt todella hyvä strategia, koska kumpikaan Vainio tai Andersson ei ole semmosia, että eteenpäin puolustaminen olisi heidän niin kuin se paras juttu. Joo. Se on ehkä just luonnollisempi olla sit siellä takaa. Se karkas leveeksi, tasa 15. Hyvä puolustamista sillan päällä. Vaikea oli tuohon niinku keretä. Hyvistä asemista joutuu kurottaa. 15-30. Hienosti pelasivat kyllä. Tämä oli oikein semmoista fiksua siirtelyä ja sitten ratkaisu, kun oli se paikka. Kyllä, Sarteen se upea stoppari, tämä lyhyt volley. Ja siinä on Ella on sitten ihan valmiina tähän seuraavaan. Joo, hän ei tarvinnut enää siinä tehdä sitten ihmeitä. Se oli niinku, Sarteinen rakensi kyllä niin hienosti. Sieltä ensimmäinen erä maaliin. Joo, hyvä. Hyvä erä, niin kuin nähtiin. Sillä pää Sarteinen vahvasti niskan päällä. Ja nyt Vainio Andersson ei saanut vielä sitä omaa syöttövuoroa. Mutta tästä on hyvä lähteä nyt sitten seuraavaan erään ottaa mielestä pois tämä erä jollain. Mennään mainosten kautta kakkoserä. Sieltä päästään starttaa kakkoserä ja Saana Sarteinen syöttää. Ja 6-1 meni tosiaan ensimmäinen Sarteinen sillan päälle ja kakkoserä käynti. Sieltä heti statementti, kunnon smässi sinne A-ruutuun suoraan ja ei saumaa. 15-0. Siinä vähän onneakin mukana. Pääsi yllättää siinä verkkonauhan kautta muutti suuntaan, eikä Sarteen ehtinyt. Tähän yllättää 15-30. Tähän olisi hyvä iskeä tähän erään alkuun.
Se on totta. Ihan hyvin yritti siinä luoda painetta Matilda Vainio, mutta sitten ikävä rystyvolleen virhe ja 30 tasa. Nyt toinen verkkonauko. Tämä on se taktiikka, millä he pärjää. No, nyt tähän. Ei ole hirveän iso marginaali, mutta mennään tällä. Jos pystyy joka gameen 3 tuommoista liruttelemaan, niin todennäköisesti pärjää. Hienoa pistettä. Kyllä. Ja siellä yllättää Sarteinen. Joo, siellä Vainio lähti vähän väärään suuntaan. Otti yhden askeleen taaksepäin ja sitten ei kyllä ehdi enää. Joo, hän oli palaamassa vähän tuonne taakse puolustusasemiin. Ja sitten Sarteinen pääsi siitä. Yllättää. Jep. Kultainen pinna. Tää on tärkeä kyllä. Kyllä. Sieltä otettiin se murto heti erään alkuun. Joo, pikkasen menee leveiksi. Tämähän alkaa samalla kuin ensimmäinen erä. Siinä ei vaan tainnut sitä breikkiä tulla. Oliko se ne? Joo. Se tuli vasta siinä 3-0 tilanteessa. Niin me tulikin, joo. Mutta oli breikkipalloja kyllä. Jep. Ottaako sun silmään joku, että olisi nyt joku selkeä taktiikkamuutos tai... Joo, nyt he ovat päättäneet lyödä verkkonauhan kautta tommosia. Se on hyvä. Se auttaa, siihen pystyy joka keimis osumaan, mutta sanotaan näin, että hiukan onnea, mutta sitä välillä tarvitaan. Mutta... Joo, sitä voi Akke Varikselta käydä tarkemmin tiedustelemaan, että miten se nauhan kautta oikeasti sit lyödään. Niin hän on sen spesialisti. Joo, kyllähän on. Onko hänellä muita hyviä ominaisuuksia kuin tuuri hänen pelissään? Eipä juuri, mutta katsotaan finaalissa, miten pärjää. Hän otti tosiaan kovan voiton siinä välieräsi. Mukava nähdä taas Varis Manner kaksikko finaalis. Ja Matilda Vainio, 1-0 toista erää he johtaa. Sitten Tyly, hieno lyönti tuohon sivuhäkkiin. Ei mitään mahdollisuuksia, sellainen pomppu tuli sieltä. Suuri ongelma on tässä nyt ollut Matilda Vainio ja Venla Anderssonille, että he ovat pitäneet vielä yhtä omaa syöttövuoronsa koko matsi aikana. Ja silloin on kyllä vaikea voittaa.
Oh, mikä pallo taas. Nyt on vaikea. Hieno. Oi, kun se karkas sittenkin. Mä katsoin, että se olisi ihan siellä kulmassa. Ja 0-40. Siinä heti 4 murtopalloa takaisin. Joo, kyllä. No mistakesit vaan jotenkin selvitti ton pitkänkin pallon. Toinen taitava kääntö tonne sivuhäkkiin ja se on paha. Joo, hyvä lyönnivalinta. Matala pallo otti vähän siitä vauhtia pois ja aika vakuuttavaa nyt on tekeminen. Oh. 1-1, Ella Sillanpää. Hyvin, hyvin väisti palloa, mutta se jää kyllä niin matalaksi, on se vaikea siitä sitten jatkaa. Kyllä. Ja se mikä tuossa on, nyt sitten Andersson ottaa sen askeleen siinä eteenpäin, varmaan kun niitä iskuikin on tullut, mutta sitten hän on jo pallon etupuolella. Ja sieltä on sitten tuommoista matalaa tosi vaikea kaivaa. Kyllä. Kyllä kovan paineen alla on nyt. Kyllä. Anders. Ei siinä oikein mitään ole tehtävissä, niin kun, jos ne pystyy noin... Niin, ja toi nyt tulee taas tonne syvälle jalkoihin, ja toi on, jos ton joutuu blokkaamaan, niin ton blokkaaminen on, se on vaikea tehtävä. Hieno lyönti. Kyllä. Ja 40-0 nyt on aika monta... Pinnaa, 7 pinnaa putkeen tullut Saarteinen sillan päälle. Todella vakuuttavaa volleen pelaamista. Painavaa. Tuommoista. Syvälle menevää kierteistä volleita. No, mites meidän asiantuntija Joni Luolamaa, niin keksit sä nyt sitä vastalääkettä? Mä en kyllä keksi tämän. No ei oo kyllä sit mitään semmoista. Ehkä pitkäs juoksus tommosia palloja, mitä Vainio Andersson blokkaa, niin mun silmään näyttää sit vielä voisi muutama pallo päästä enemmän lasiin. Mut sitä on tämmösen yhden pelin aikaa, tommonen pallo kun tulee vauhdille, niin sanot vinkin, että päästäkää enemmän palloja lasiin, niin ei oo helppo tehtävä. Niin kyllä se treenikentällä pitää se harjoitella ja sitten, kun eihän tämmösiä, jos he treenaa niin tavallaan tämän tasoisia naisia vastaan, joilla on toi paine on tommonen, niin vaikeahan sitä niin yhtäkkiä pelissä ruveta harjoittelemaan, jos on tottunut blokkaamaan sitten, koska niin. Muita vastaan se riittää. Joo ja varmasti on paljon harjoitellutkin, ei varmasti niin siitäkin, noi tulee vähän ehkä sitten terävämmin ja lujemmin. Ja ei paha sano, mikä voisi olla semmoinen yksi selkeä lääke. Musta tuntuu, että nyt on Ella ja Saana vähän joka sektorilla edellä. Pikkasen joo. No yksittäisissä gameissa ei pysty haastamaan, mutta se on nimenomaan se, että se perustaso ei ole vielä... Joo, ja siis pitkiä palloihan tässä on tosi paljon ollut, että sit ne vaan jotenkin tuppaa kääntyä sit tuonne toisella puolella. Tätä he ei vielä osaa. Siinäkin pompsahti hyvin verkkonauhasta, mutta ei kiivennyt yli. 15-0. Noniin, nyt on taas hyvä meininki. Joo, mä ensin katsoin, että olisiko ollut paikka vähän vielä aggressiivisemmällä ylellä, mutta toi oli hyvä vähän tuommoinen temmon muutos. Sain sinne sivulasiin kohden. Hyvin haki kyllä Venla. Uskomattomia seivejä on nyt.
Oh, ja jai. Sieltä ansaitsivat kyllä tuolla taistelulla ton pinnan. Joo. Nyt näyttää tää game kohtaan tosi hyvältä. Tän tosiaan päättyy pallousun tuonne kattopalkkiin. No sitä ei kamera olisi näkynyt, mutta sinne tärähti. 40-0. Joo, hallis on hyvä korkeus. Ja noin muutamat palkitut sitten. En tiedä paljonkohan on, mutta aika harvoin osuu. Et peliolosuhteet on kyllä tämän padelunnos on kunnossa. Ensimmäistä ei vielä käytetä. 15.40. Noin. Sieltä tärkeä tasoitus 2-2. Joo, ja varmasti henkisesti semmoinen pitää sen oman syötön ja voi luottaa siihen, että se toimii. Todella hyvä varmasti. Sieltä rankaisusmässi sinne ihan jalkoihin ja ei mitään tehtävissä. Kyllä nyt pääsee hyvin painostaa. No pääsee. Tosi matalaksi jää toi lyönti. Ja nyt musta tuntuu, että tos käy vähän se, että se ei ole kuitenkaan semmoinen isku, mitä lyödään omalle puolelle. Niin vähän käy se, että Vainio Andersson niin nopsat jalat, niin kerkee juosta, teekö sen pallon etupuolelle. Juu. Mut sekin on sit taas, että minkälaisen lyönnin tuolta Eila lyö, ja sehän vaihtelee kanssa. Niin sitä on tosi vaikea nähdä, että mihin pitäisi liikkua. Se lipsahti leveeksi. 40-0. Se oli aivan postimerkki siellä nurkassa. Joo. Katsotaan, näin me uusita. Se ei mihin, se oli. Sitä ei kyllä hakenut kukaan. Että se ei pomppannut ollenkaan. Siellä viereisellä kentällä alkoi myös samaan aikaan miesten pronssiottelu. Ja äsken pelattiin naisten bronssiottelu ja sen voitti Merituli Saarela ja Maarsa Laukkoski. Joo, hieno voitto heille siinä bronssimatsissa. Ja olisiko jopa mennyt super tiebreakiin? Joo, voi hyvin olla. Todella hienoa nähdä Maarsa aina hyvällä tuulella. Hänellä on aina hauskaa siellä kentällä ja Merituli on kanssa kehittynyt hurjaa vauhtia. Ollut jo pitkään kerennyt kiertää näitä kisoja. Tuttu kasvo täällä. 7-5-7-5 itse asiassa oli okay. mennyt matsi. Tiukka vääntö. Joo. Joo, kiva kuulla. Ja tosiaan Oulussa ollaan. Padeluun hallissa ja on kyllä. Puitteet on kaikin puolin kunnossa. Tällähän täällä on kenttiä. Olisiko 13? 13 tai 14 mäkään. Voi olla tuon 13. Joo. Huippupallo taas menossa. Todella. Lobit pysyy just kentässä. Koko matsissa on nähty todella vähän lobivirhejä. Näin se sitten kuitenkin. Pitkä ralli. Kääntyy saarteinen sillanpää kaksikolle. 0-15.
Se oli hieno smässi siinä. Meillä on Andersson. Joo, nähdään tästä varmasti uusintana. Saa tosi hyvin, että mailan liikkuu. Ja ihan hyvin liikkuu myös eteenpäin, kyllä Sanna Saarteinen, mutta oli liian hyvä. Kyllä. Ja jatkaa samaa rummutusta sinne kulmaan. Hyvin pelattu, 30-15. Melkoinen pommi sinne jalkoihin. Joo, siis toi lähtee tosi alpakasti, tosi kovaa. Tässä nähdään osumakohtaan sillä lailla vartalosta kaukaa, että melkein suoralla kädellä, niin silloin sitä mailaa saa kirjoitetty vielä enemmän. Välönti, tasan 30. Siellä. Tässä gameissa on jo 3 tosi hyvää smashia. Kyllä. Meillä Anderssonilta. Antaa sitä lääkettä, mitä vastustajakin antaa, niin ehkä tämä on sitten se. Rohkeeta vaan. Tulkoon virheitä, milloin tulee, mutta ainakin se on omissa käsissä silloin, kun lähdetään tälleen pelaa. Jaha, se on. Breikki pallon. Golden point. Tämä toimii hyvin tämä. Molemmat sillanpää Saarteinen tuosta ylälyönnistä niin lyö paljon kovaa tuonne jalkoihin. Kyllä. Joo, ne ei ole keksineet, miten tätä puolustetaan. Yritetään vaan blokata sitä, mutta kun ne on niin hyvä pituus melkein joka kerta, että pakko ne olisi melkein väistää. Nyt oli vähän ratkaisumakua ilmassa, 4-2, eli tämä olisi vähän pakko murtaa. Siinä kahden kaiken rysty karkas pitkäksi ja 15-0. Ei noita ole helppo ottaa. Ei vaikka olisi takaa, siis viivan takaa ja niin sanotusti sijoittunut optimaalisesti, että voisi pelaa lasien kautta, mutta ei ne ole mistään helppoja. Nyt on vaan niin kova laatu mistään koko no mistakesin tekemisessä. Ja 40-0. On kyllä. On vahvaa. Ei tosi niinku, mitä sä teet. Palautusten vaan pitää olla laadukkaampia, tai muuten paukkuu. Joo, vakuuttava taas. Murtoi. Nyt ollaan hyvin lähellä sit jo. Ensimmäisenä Finnish Padel Tourin voitto. Siinä onkin Saarteinen sillan päällä aika pitkä 2 putki näissä FPT-voitoissa. Yhdenhän hävisi viime vuonna, mutta silloin oli tosiaan ulkomaalaisvahvistus silloin tämän Marttina Minetin kanssa. Kyllä, kyllä. No, verran, ei varmaan tarvitse kukaan lupaa siihen muutenkaan. Niin. Joo, itse aiheutettu. Mutta se pystyy lyömään tämän hetken ihan missä vaan. Niin pystyy. Tai se jotenkin niin mukaan kuin sopaa. Niin. Mutta pitäisi vaan päästä seinään ja tiedätkö? Jep. Olisin täällä. Tulee sieltä tosi hyvin. Ajoi. Arvostaa, kun mä oon niin vittuunut. Tai tiedätkö sillä... No niin. Turhaa. Joo, ymmärrän Matilda Vainion ja Vela Anderssonin turhautumisen, että onhan toi aikamoista rummutusta ollut, että vaikea tuohon keksiä lääkettä. Kyllä. Joo, ei ole varmaan mitään semmoista yksittäistä juttua, mikä tuon matsin kääntäisi. Ehkä se mitä Venlakin siinä sanoi, hän ihan itse kanssa ajattelee, että voisi päästää niitä palloja ehkä enemmän sinne lasiin.
se tulee niin nopsaa ja nyt tulee no mistäiksi lyönnit lähtee vauhdilla. Siinä oli hyvä yritys vielä Anderssonilla. Sitä samaa smashia, mikä toimi omassa edellisessä syöttövuorossa. Niin. Harvinainen syötön palautusvirhe. Joo, tämä menee yleensä tuossa pienellä marginaalilla yli. Toinen. Toisinto. Onkohan tässä nyt se pelin salainen lääke, että pitää syöttää tuonne rystypuolelle. Kaikki. Katsotaan. Tykkäsin siinä, niin kuin Matilda Vainio antoi mennä tuon paharan kovaa, eikä lähtenyt varmistelemaan. Just noin. Ja sitten ne sai siitä sitten ratkaisupaikan, vaikka ei nyt suoraan pinnaa tullut. Mutta sen ansiosta tämä pinna kuitenkin rakennettiin. Ja 40-15. Ehkä just tuommoista, tiedäksä, ihan niin kuin antaa mennä vaan, niin kuin, tulkoon virheitä, jos tulee, mutta silleen, että ne on omissa käsissä ne ratkaisut, eikä jää tuonne niin kuin pommitettavaksi itse takaa. Joo, kyllä. Joo, ja sitten kun on vähän paikka laittaa sitä hyökkäyspainet, niin ehdottomasti. Just näin. Ja siitä se game tuli. Jep. Ja kavennus 5-3, ei se ole kuin yksi murto. Jep. Joo, ei tää on niinku... 4 pistettä se voi olla yhtäkkiä taas ihan tilanne toinen. Sano Saartenikin näytti hyvää kättään ja ei ehtinyt mukaan Venla. Ihan hyvin seuras, mutta... Joo, meni rautaan asti toi. Se teki siitä vielä sit vaikeimman. Hyvä duunia, Matilda Vainio. Joo, ja hyvä. Nyt varmasti tekee tietysti voittaa tuommoinen pitkä piste. No nyt yleisesti ottaen nämä on mennyt sillan pää saarteisille noin pitkät pisteet. Et tietysti tulee se, että okei, tuoltakin tulee joskus tuommoinen helppo virhe. Kyllä, siinä hyvällä syötöllä pinna 30-15. Katsoa, siellähän tuli pommit. Joo. Pommi tällä kertaa ei mennytkään jalkoihin, vaan se jäi verkkoon. Yrittikö jotain vähän erilaista lyöntiä vai oliko se ihan... Ei kai, vaan samantyylinen lyönti se oli, mitä nyt on koko peliä ja onnistuneesti lyönyt. Sitten on 2 championship points. Joo. Tämä on kuitenkin vaan 2 pistettä. Nyt pitää vaan Vainio Anderssonin uskoa siihen, että tästä voi vielä nousta. Rohkeasti lähti lyömään, mutta kyllä, mestarit on edelleen mestareita. Ei tässä vielä ole vallanvaihtoa tapahtunut. Joo, ei pääse hyvin haastaa ajoittain kokonaisia niin kuin
gameja. Aikaisemminkin on ollut tiukkaa vääntöä. Nyt tänään Saarteinen Sillanpää selkeästi parempi. Et oli kuin mielestä ihan matsin alusta alkaen se kontrolloiva osapuoli. Juu, ei tässä niinku jäänyt sillä tavalla niinku mitään seliteltävää. Kyllä tää oli nyt selkeä, mutta nähtiin me myös kuitenkin tietyissä gameissa, että semmoinen aggressiivinen pelityyli niin aiheutti heille ongelmia sitten, kun ne pääsi niin kuin painostaa oikein kunnolla, mutta niin kumpi? Silloin kun Matilda Vaina Venlanders sai kunnolla painetta sinne, niin kuin, silloin kun varsinkin Venla iski niitä smässejä sinne, niin tuli monta pinnaa niistä putkeen. Kyllä. Nyt me ollaan saatu tänne mestarit paikalle, Saana Saarteinen, Ella Sillanpää. Jälleen kerran yksi äärimmäisen vakuuttava esitys teiltä. Miten te summaatte ton matsin, mikä ratkaisi tänään? No, me pelattiin aika rohkeasti ja se toimi ja uskallettiin tehdä semmoisia kovempia ratkaisuja. Niin. Joni teki havaintoja, vahvistakaa tai kieltäkää, mutta oliko teidän noihin lyönteihin tullut lisää voimaa? Oletteko te tehnyt peruskuntoa ja voimaharjoitteita nyt tämän Mastersin jälkeen? Kyllä se on varmaan tämä uusi Metal Bone Hard. Niinkö? Silläkö niitä tulee? Kyllä. Se sieltä. Joo, tuntui jotenkin, että ne oli vielä painavampia. Ainahan ne on ollut tosi painavia teillä, mutta tuntui, että vielä vähän lisää niin kuin voimaa. Eli mailasta. Kyllä mailasta, joo. Ja ehkä sitten jos ajat, niin kuin, mitä mä sanoisin, sillä ajateltiin, että vedetään rohkeasti, niin sitten kans kun menee sillä asenteella, niin sitten lyö kovempaa. Sitten jos se toimii, niin jatketaan. Jos ei, niin sitten me oltaisiin taas vedetty vähän hiljaisempaa. Kyllä, nyt, kyllä. Mikä toimii siinä päivänä. Joo, oli vakuuttava. Miten teidän tämä vuosi jatkuu tästä? Seuraava FPT on vasta parin kuukauden päästä. Mitäs, onko sitä ennen jotain turnauksia? SM-kisat. Aivan maaliskuussa. Joo. Onko teidän tarkoitus lähteä ulkomaille tänä vuonna? Oletteko lyönyt kalenteriin mitään merkintöjä? Ei vielä, pitää katsoa, että onko tulossa jotain, mihin voi sitten lähteä. Et Ruotsissa on aika paljon FIP-kisoja, se on aika lähellä, niin riippuu vähän, miten aikataulut sitten osuu meille. Se olisi kiva nähdä. Ja niin kuin me ollaan odottu muutenkin, että miespelaajat ja naispelaajat niin kuin tavallaan nähdä, että miten se, koska sinne Espanjaan, jos sinne mennään, niin voi olla vähän liian iso hyppäys. Mutta mä luulen, että Ruotsista voisi löytää niin kuin sillä tavalla parempia mittareita niin kuin välietappina. Mutta vakuuttava esitys, menkäähän nauttimaan palkinnoista ja syntymäpäivästä ja nähdään sitten viimeistään siellä seuraavassa FPT:ssä. Joo, kiitos. Moikka. Kiitti. Moi moi. Moi. No, mitä summaat nyt naisten finaali? Niin, se oli vähän yhtä päätä ihan alusta asti ja mielestäni se oli hyvin miten Siinellä sanoikin, että tuli tämmöinen, että lyödään kovaa ja sitten katsottiin että huomattiin, että se toimii, niin sitten sitä voittavaa strategiaa sit muutetaan, että sitten sillä mentiin eteenpäin. Ja vakuuttava esitys jälleen kerran. Se on, ei voi kuin ihailla, että se perustaso on siellä todella korkea heillä. Kyllä. Joo, ei vielä haasteet olleet kyllä tavallaan pystyneet haavoittamaan. Niin, se vaatii varmasti sen myös, että kun siinä on kuitenkin tuommoinen selkeä tasoero, niin se vaatii sitten ehkä sen päivän, että heillä on niin sanottu pöljäpäivä, vain Anderssonin sitten Ella ja Sana, että he ei ole ihan niin kuin parhaimmillaan. Että se melkein nyt tällä hetkellä vielä vaatii semmoisen. Kyllä. Sitten mitalistien palkitseminen. Ai että, hieno todistumisen. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Tässä on teille. Kiitos. Kiitoksia. Pidätkö sitä meidän puolesta? Ja synttäri Santari Saana Saarteinen!
Olkoon näin, onneksi olkoon. Ja tästä vielä tämä näin. Pistääks vähän tänne alas, niin näkyy tuo. Alas kuitenkin. Kiitos. The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor, e-hybrid.